Siis kyllähän, kyllähän kisojen jälkeen on sitten juhla-aika. Että, kyllä siinä aina muutama päivä on mennyt pelikavereiden kanssa juhlitessa. Että varmasti jokainen on sen ansainnut. Ja, se on kova, se on kuitenkin kova turnaus. Että siinä, niin kuin, siinä mennään se 2 viikkoa, ehkä vähän enemmänkin niin kuin ihan täysillä. Ja paineet ja paineen sietokyky ja kaikki on aika kovalla koetuksella. Että, kyllä sitä pitää sitten vähän niin kuin relaa sen jälkeen ja lataa akkuja. Slovakia. Slovakia on kyllä kehittynyt jääkiekkomaana ja pystyy melkein haastamaan hyvänä päivänä kenet tahansa. Ja tietysti Slovakia tulee mieleen ainakin silloin Bratislavassa, kun Suomi voitti jääkiekon MM. Että se oli hieno katsella kyllä. Ja paljon hyviä pelaajia tulee Slovakiasta. Ja iso respekti niiden jääkiekko-touhuun. Et ei kuitenkaan mikään hirveän iso maa, mutta tuottaa aika paljon hienoja pelaajia. Että aina vaarallinen.